Niinku ei koskaan treeniä, kun tämmöset vitu paskavoimaiset homot ei osaa tulla! No olen täällä, pyhän. Niin, muut. Kaikki mun... Lekuja! Kiyoshi tuntuu siltä, että mä tämmöset Kiyoshi varsinkin, että ollenkaan omistaa tänne sitä kiinnistä. Ei tarvi olla mun puolesta tiimissä. Vittu on kiinnistä. Kyllä sitä kiinnostaa, sillä on kavereita. Niin, mutta sit mennään johonkin muualle vittuun. Mene kavereiden kanssa panemaan, ei tarvitse tulla pelaamaan. No niinhän se nyt menikin, koska reenit koskaan enää! No minkä silleen vaatte sanotaan, että ei ole reeneistä, kun yksi päättää tonkin reenit. Muutenkin! Se on aina vittu, kaikki on tärkeämpää kuin tämä. Ei ihan, kyllä se tulee aina, kun on sovittu. Kyllä on. Sanoo yksi. Täysin, se koskaan se. Jees, mä läpäsin sen. Nois, vittu. Jees, ei ollut kuin 5000 kertaa 70 prosenttia. Holy shit. Näytä sun attempit tässä. Joo. Mä vein joku 400. Järkevän. Mä reitän sitä mediumiksi, ups. 485. Niin, niinku Nova, Hina, Rodge ja Kukke, kaikki tiimi. Hyvä tulee videolle tää hirveä puheessolina. 107, no niin. Tarpeeksi. Joku edes yks mä en jaksa tämmöstä vitun paskaa, kun ei koskaan treenejä, kaikki on...